Tervetuloa tämän videon pariin, jossa syvennytään aiheeseen, mitä erityistä liittyy kompleksisen trauman ja traumaperäisen dissosiaation vakauttamiseen ja vakautumisen polkuun. Asiantuntijana meillä on psykiatrian erikoislääkäri Päivi Maaranen, vireysvalmentajien kouluttaja Hanna Markuksela sekä psykologi, kouluttaja ja psykoterapeutti Minna Martti. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Tässä videossa pureudutaan muun muassa seuraaviin kysymyksiin. Mitä vakauttaminen ylipäätään tarkoittaa? Millaisia haasteita traumat voivat tuoda vakautumisen polulle? Ja mikä on erityisen tärkeää juuri kompleksisen trauman vakautumisessa? Painopiste tässä on psykoedukaatiossa, eli tarkoituksena on lisätä tutkimuksiin perustuvaa tietoa ja ymmärrystä kompleksisen trauman vakautumisen teemoista. Tässä me käytetään termiä kompleksinen trauma, josta käytetään myös monimuotoinen trauma, ja niillä viitataan lapsuuden kehityksellisiin traumoihin. Lapsuuden aikainen traumatisoituminen jättää syviä jälkiä niin mieleen kuin kehoon, ja vakauttaminen on ensimmäinen ja tärkein vaihe eheytymisen polulla. Ja se on prosessi, joka jatkuu koko matkan ajan. Vakautuminen ei ole suoraviivainen tie, välillä mennään 1 askel eteen ja 2 taakse. Lapsuuden traumojen vaikutukset ja vakauttamisen tarpeet on myös hyvin yksilöllisiä. Niihin vaikuttaa muun muassa traumatyyppi ja aste, ikä, jolloin traumaattiset olosuhteet ovat olleet, suojaavat tekijät, onko niitä ollut, missä vaiheessa, onko ollut riittävästi. Sekä ihan biologia, kuten hermoston herkkyys ja temperamentti. Ja vakauttamista tarvitaan tehdä sekä ammattilaisten toimesta että itsehoitona. Mutta lähdetäänpä sitten liikkeelle. Eli mitä vakauttaminen oikeastaan tarkoittaa ja pitää sisällään? Hanna, aloitatko sä? Mä näkisin, että tässä on hyvä aina ymmärtää se, että kun se hermosto on sekä aivot että sit kehon toimintoihin ulottuva autonominen hermosto, niin vakautuminen on tämmöinen prosessi, jonka edetessä ihmisellä vahvistuu tunnesäätelyn keinot, vireystilan säätelyn keinot, ja sitten siellä vahvistuu yhteys sekä siihen omaan kehoon että sisäisessä maailmassa, kun siellä usein on jakautunut näihin osiin se oma kokemus siitä persoonasta, niin näiden osien yhteys ja yhteistyö vahvistuu. Eli hyvin tämmöinen monitasoinen, myönteinen prosessi onnistuessaan. Entäs Päivi, mitä ajatuksia? No tuosta voisi jatkaa vaikka just tämä osien välinen yhteistyö ja tuo, mistä sä niin kuin puhuit, että jos mä puhun niin kuin lääkärin näkökulmasta vakautumisesta, niin sehän alkaa jo siitä ensimmäisestä käynnistä, kun henkilö tulee mulle esimerkiksi arvioon ja diagnostiseen arvioon tai psykoterapiaarvioon, niin jo siinä käynnillä niin kun sen arvion, että se arvio toimisi semmoisena vakauttavana välineenä siinä, että saadaan niin kun nimeä sille, että mistä tässä oikein onkaan kysymys. Ihmisethän niin kuin sanotaan, no tietysti mä oon sillä tavalla jäävi, että mulle ihmiset tulee trauman takia. Mutta että niin kuin tulee erilaisten hyvinkin kummallisten oireiden, oirekokonaisuuksien, toimintakyvyn vaihteluiden, tällaisten asioiden takia arvioon. Ja sitten siinä lähdetään niin kuin miettimään tietysti sitä, että mistä on kysymys, voidaanko tehdä diagnostiikkaa, niin kuin mä tietysti aina teen. Ja sitä kautta niin kuin myöskin lähtee liikkeelle se, että mitä se tarkoittaa kaiken kaikkiaan, että mikä on se yhteys mahdollisesti, niin kuin tuossa äsken Hanna sanoi, ja niin kuin Anukin sanoi, että sinne lapsuuden tapahtumiin, että mikä se yhteys on sieltä tähän nykytilanteeseen. Ja sen mä oon niin kuin huomannut, että jos siihen tulee se semmoinen, että nyt mä tajuun, että mitä toi tarkoittaa, että miksi mulla on näin, niin se jo vakauttaa aika paljon. Kyllä. Entäs mitä ajatuksia Minnalla? Mitä vakauttaminen ylipäätään tarkoittaa?
No mä ajattelen sitä erityisesti niin kuin vuorovaikutuksen näkökulmasta sillä tavoin, että se on taito, jota me voidaan oppia yhdessä toisen ihmisen kanssa, vähän niin kuin sä sanoitkin Anu tuossa alussa. Ja me voidaan siinä oppia myöskin sitten vähitellen sisäistämään niitä taitoja itsesäätelykyvyksi, että me voidaan vakauttaa, rauhoittaa myöskin itseämme. Ja ehkä hyvä ajatella, että tämmöinen prosessi jatkuu läpi elämän ja se koskee meitä ihan kaikkia. Että meistä ei tule koskaan täydellisen omavaraisia tai itsenäisiä, vaan me tarvitaan läpi elämän. Aina aika ajoin pahan paikan tullen sitä toista ihmistä, jonka kanssa me voidaan ensin vakautua ja rauhoittua ja sitten taas palautuu se ehkä se oma kyky. Ja tietysti tämmöisten taitojen omaksuminen on vähän helpompaa ihmisille, jolla on jo jotakin sellaisia kokemuksia vaikka lapsuudestaan tai nuoruudestaan tai myöhemmin. Jos sellaisia kokemuksia on kauhean vähän, niin silloin tietysti lähdetään siitä, että täytyy ensin pystyä rakentamaan jonkunnäköistä perusturvallisuutta, jolle voidaan sitten tämmöisiä muita säätelykykyjä lähteä rakentamaan. Ja sitten toinen asia, jonka mä haluaisin sanoa, että se olisi ennen kaikkea sitä, että me opitaan rauhoittamaan ensisijaisesti kehoa. Ja sitten sitä kautta mielikin rauhoittuu ja me päästään niin kuin ajattelutoiminnoilla rauhoittelemaan itseämme. Ja se voi olla vähän vierasta myös meidän kulttuurille. Että on hyvä muistaa myöskin se, että tähän meidän suomalaiseen kulttuuriin ei ole kauhean kauaa kuulunut sellainen, että me oltaisiin niin kuin kiinnostuneita kehon tapahtumista ja osattaisiin arvostaa sitä, mitä me huomaamme, että kehossa tapahtuu. Kyllä. Ja jotenkin näistä kaikista kuultaa läpi semmoinen, että se kulminoituu paljon siihen niin kuin säätelyyn ja sitten kuinka niin kuin monimutkainen se on, että siihen niin kuin säätelyyn saadaan vaikutettua ja että se on niin kuin hirveän laaja käsite tämä vakauttaminen. Että se tuntuu pitävän sisällä oikeastaan ihan kaiken niin itsestä, niin kuin ihmisen hyvinvoinnista huolehtiminen, arkirutiinit, nukkuminen, syöminen, sitten nämä mieleenkin liittyvät erilaiset ja sitten se keho. Et se on aika laaja käsite ja tuntuu, että kaikkea tarvitaan. Mm. Kyllä, ja mä haluaisin kiteyttää tuossa, että me kaikkihan puhutaan tässä nimenomaan turvan vahvistamisesta. Eli turva olla sen oman kehon kanssa, turva olla myös äärimmäistenkin vireystilan heilahtelujen kanssa. Eli periaatteessa vakauttaminen ei tule ikinä ole sitä, että me ollaan aina siellä optimivireysalueella tosi tasaisia. Ja monella se ei ole edes meidän temperamentin tai persoonan takia mahdollista. Ja me ollaan erilaisia. Että vakautuminen on myös sitä turvaa olla niiden reaktioiden kanssa, olla yksikseen, säädellä ajan saatossa itse ja turvaa pyytää apua, ottaa sitä säätelyapua muilta ja olla vuorovaikutuksessa. Eli se turva ulottuu sitten kaikkeen. Niin, että turva voisi olla myöskin semmoiset epämiellyttävät kokemukset, eli sietokyky jollakin lailla kasvaa. Ja sitten mä ajattelen, että ehkä tuohon voi ottaa vielä yhden tämmöisen ulottuvuuden, niitä olisi varmaan monta muutakin, mutta semmoisen niin kuin ajan tajuamisen oppiminen, että jokin paha olo menee ohitse. Että mä en jää niin kuin ikuisuuksiin siihen tilaan. Toi on tosi tärkeä ja jos se potilas niin kuin saa kiinni tuosta, niin silloin ollaan jo aika hyvässä tilanteessa. Tuohon haluaisin sanoa, mitä Minna äsken tuossa kommentoit, että keho ei ole ollut mukana. Ja mä oon sen verran vanha jo, että ja käynyt kaikki koulut, lääkärikoulut ja psykiatria, psykoterapeutti, niin kehosta ei puhuttu mitään. Siis niin kuin tarkoitan psykiatriassa, toki lääkärikoulussa, mutta että niin kuin, että sitten 20 vuotta sitten suurin piirtein, kun mä tähän dissosiaatiomaailmaan lähdin, ja mä olin sairaalatyössä akuuttipsykiatrialla ja rupesin siellä tekemään tätä kehollista vakauttamista, niin mulle se oli outoa, mutta ei se niille potilaille ollut. Nehän lähti heti. Siis että toki mä nyt tietysti siinä yritin tietysti olla myöskin aika niin kuin vakuuttava, että tätä kannattaa tehdä, mutta se ei ollut ollenkaan näille traumatisoituneille aika pahassa tilanteessa oleville ihmisille ollenkaan outoa. Ne on tosi kiitollisia ja ne lähti heti. Että kyllä se enemmän meistä työntekijöistä on, että miten me havainnoidaan, huomioidaan, miten me uskalletaan lähteä.
Kyllä, ja sitten toisaalta tulee mieleen semmoinen, että jos joillekin potilaille se on vierasta, niin saatan puhua siitä, että ei meistä tuskin kukaan kasvanut semmoisessa perheessä, missä vanhemmat olisi kysynyt meidän kehokokemuksia. Että senkin takia on niin kuin hyvä antaa itsellensä aikaa totuttautua kuuntelemaan, mitä siellä oikein tapahtuu. Ja että se alkaa olla niin kuin semmoista informaatiota, joka on relevanttia meillä. Joo, toki mä sitä tietysti sanotin, että kokeillaanko, että miten me saataisiin ehkä sun oloa siedettävämmäksi, että tälleen kehon kautta. Mutta en mä muista, että ihmiset olisi ollut vastaan sitä. Päinvastoin. Että joo. Kyllä. Ja jotenkin tässä tullaan siihen, että niin kun se ei ole ollut silloin muutama 10 vuosi sitten, niin tuttua, eikä sitä ole siellä niin kuin omassa kasvun aikana saanut, niin sitä joutuu aivan intuitiivisesti opettelemaan. Että tämän hetken nuoret ja lapset niin on tässä paljon taitavampia ja eessä, kun se tulee heillä jo varhaiskasvatuksessa jossain määrin jo, onneksi. Kyllä. Kyllä. No, entä mikä haastaa traumatisoituneen vakautumista? Aloitatko sä, Minna? No varmaan se, että hermosto ja hengitys ja sitten myöhemmin muut elintoiminnot niin kuin automaattisesti vie ihmisen usein siihen tilaan, joka on se stressitila tai traumareaktiotila, johon on alun perin niin kuin leimautunut hyvin voimakkaasti. Ja usein siihen liittyy se, että ei niin kuin ehdi jarruttamaan tai pysäyttämään sitä reaktiota, että se lähtee niin voimakkaasti ja nopeasti liikkeelle. Ja jos sitä ajattelee ihan hengityksen näkökulmasta, niin silloin usein semmoinen hengityksen elimistön toimintoi vakauttava, virtaava hengitystapa muuntuu ja kärsii ja ihminen saattaa alkaa vaikkapa hengittää hyvin kiivaasti ja pinnallisesti tai voi olla niin, että siellä on pallea semmoisessa kroonisessa jännitystilassa tai rintakehän seutu hyvin, hyvin jännittynyt ja muutenkin lihaksisto elimistössä jännittynyt, joka taas uudestaan niin kuin aktivoi sitä hermojärjestelmää ja saa tätä ylivireyttä voimistumaan. Ja nämä tietysti sit aiheuttaa niin kuin vielä enemmän semmoista epämiellyttävää olotilaa kehossa, jonka ihminen saattaa tulkita niin kuin semmoiseksi varmistukseksi siitä, että nyt on uhka tai todellinen vaara. Eli syntyy vähän niin kuin tämmöinen noidankehä oman kehon toimintojen tuottamana. Ja jos siinä tilassa sen ottaa niin kuin tämmöisenä varmana merkkinä, joka alkaa sitten syöttää sellaisia ajatuksia esimerkiksi, että on kauheata ja mun on pakko päästä pois ja tästä ei koskaan tule mitään menettää, eikä kuin tämän vakauttamisen ja rauhoittamisen kyvyn kokonaan. Hengityksestä voi tulla tämmöinen kroonista stressiä ja traumareaktioita ylläpitävä suorastaan ja tuottava elintoiminto myöskin. Ja sitten toiset, kun saa kiinni siitä, että okei, hengityksen kanssa pitäisi työskennellä, niin saattaakin olla, että se menee semmoiseen suuntaan, että lähdetään niin kuin suorittamaan hengitystä ja sekään ei taas niin kuin auta. Eli tässä voi olla monenlaisia tämmöisiä elintoimintoihin ja mä edustan tässä tätä hengitysnäkökulmaa, niin tuon sitä esiin. Ja usein se vielä hankaloittaa, että ihmisille se tuttu on niin kuin turvallista, vaikka ei se nyt suoranaista turvaa tuottaisikaan, joten se kehollisen mallin muuttaminen ei käy kovinkaan nopeasti. Ja ne on sellaisia niin kuin esteitä ja haasteita, joka tulee tähän, niin kuin tähän vakautumisen tielle tavallaan. Kyllä. Ja jotenkin, just niin kuin sanoit, että tulee noidankehä, että sitten ollaan koko ajan ehkä siinä vireystilassa. Jep, just näin. Niin, ja sitten kun koko ajan siellä, niin enää ei niin kuin tiedä, että miltä se edes pitäisi tuntua se normi. Sepä se. Monella voi olla niin, että on todella pitkä aika siitä, jolloin on tuntunut olo vakaalta, levolliselta, rauhalliselta. Että se voi ollakin niin kuin aika vierasta tai niin hetkittäistä. Kyllä. Entä mitä sä ajattelet just näistä niin kuin ohjatuista hengitysharjoituksista, että nyt on paljon niin kuin tietoa ja on onneksi tätä ymmärrystä tästä, että miten hengitys on se
se yksi oleellinen niin kuin vakauttamisen tai rauhoittamisen mekanismi, mutta siinä on niin monenlaisia harjoituksia, niin mitä sä ajattelet näistä vaikka? No mä tietysti itsekin niin kuin ohjaan koko ajan ihan jatkuvasti ihmisten hengityksiä ja ajattelen, että se on hyvin, hyvin niin kuin tärkeä työskentelytapa ja semmoinen, mistä monesti aloitan, mutta silloin täytyy sen ohjaajan aika lailla ymmärtää, miten ihmiskeho toimii. Siis ymmärtää ihan fysiologiaa ja hermoston toimintaa, jotta siinä ohjaamisessa on sellainen niin kuin tietynlainen logiikka, mistä aloitetaan ja että on semmoista taitoa aloittaa tavallaan niin kuin pienin askelin työstämään sitä, ettei mennä tähän hengityksen suorittamiseen, mistä mainitsin. Että se on aika monille semmoinen epämiellyttäviä tuntemuksia vahvistava, jolloin ihminen saattaa luopua siitä, että se ei tuntunut mukavalta. Mä oon kokeillut niitä hengitysharjoituksia, se ei auttanut mua. Ja olen tavannut paljon ihmisiä, jotka panee vähän niin kuin jarrut pohjaan heti. Ja sitten täytyykin lähteä heitä uudestaan vähän houkuttelemaan. Että jos sitä tehdään vähän toisella tavalla kuin mihin sä oot tottunut aiemmin, niin se saattaakin olla niin kuin uudenlainen kokemus. Just. Että osa hyötyy, tässäkin kun ollaan kohderyhmä, kompleksisesti traumatisoituneet, on niin laaja joukko kaikkinensa, niin osa hyötyy erilaisista ja osa taas sitten ihan toisenlaisista. Niinpä, ja kaikki ei sovi kaikille, että täytyy niin kuin kokeilla usein paljon erilaisia asioita, mutta koittaa pitää se aika simppelinä myöskin. Et se on ehkä semmoinen, mitä itse korostaisin, että ei lähdetä tekemään mitään kauhean monimutkaisia asioita, koska ei niitä pysty sitten hädän tullen pitämään myöskään mielessään, jos se on liian vaikeaa. Just, kyllä. No Hanna, mitä sä ajattelet, mikä haastaa traumatisoituneen vakautumista? Koen hirveän kiinnostavana ja tärkeänä sen, mitä tiedetään tuolta neurotieteen puolelta aivoista. Eli mä koulutan paljon muita ammattilaisia ja siellä monella syttyy lamppu ja tämä voi auttaa montaa ihmistä myös itsehoidossa, että no aivoissa pelkokeskus, amygdala, eli tämmöinen aivojen palovaroitin. Ja se, mitä tapahtuu ihmiselle, joka joutuu ihan aiheellisestikin, hän on peloissaan tai hänellä on paljon tämmöistä ylivalppauteen ohjaavaa pelkoa ja traumatisoivia tekijöitä ympäristössä, niin hänellähän se aivojen palohälytin, sen jopa koko voi muuttua sen kasvun myötä. Eli nämä on muutoksia aivoissa, mikä voi välillä tuntua ihan tuskastuttavalta, että miksi mulla on tullut tämmöiset ohjelmointivaikutukset, miksi mun hermosto on koulittu jo pienestä pitäen pelkäämään tai ole ylivalpas tai olen siellä alivireydessä enemmän. Mutta tässä tuo toivoa se, että meidän aivot on plastiset. Se jatkuu läpi elämän. Tietenkin vielä nuorena se on vielä tehokkaampaa se oppiminen, mutta sekä traumatisoituminen että se niin sanottu eheytyminen, toipuminen, ne on molemmat oppimiskokemuksia. Et se, missä meidän hermosto on koulittu siihen ensin vaikkapa ylivalppauteen, niin tämä pitkällinen kärsivällisyyttä vaativa vakautuminen on sitä, että me opetetaan sitä hermostoa uudelleen. Me luodaan uusia hermoyhteyksiä sekä tällä kehollisella työskentelyllä että sillä, että me lähdetään ohjelmoimaan niitä uskomuksia, jotka voi olla syvästi negatiivisia itsestä, tai ne voi ruokkia sellaista, että koko maailma on paha ja mun pitäisi aina pelätä. Ja se, mikä on nyt hyvä ymmärtää vielä tästä amygdalasta, mikä voi tuoda armollisuutta itselle, kun opettelee sitä säätelyä arjessa, että välillä tapahtuu arjessa, kun tälle kansan termeillä niin triggeröityy, niin tulee tämmöinen amygdalakaappaus. Eli jo ennen tietoista arviota, että onko tämä tilanne turvallinen vai vaarallinen, se amygdala saattaa tehdä sen päätöksen, että tuossa on tuommoinen triggeri, nyt käynnistetään massiiviset stressireaktiot, niin tavallaan se, että me vaadittaisiin itseltä, että nämä pitää heti saada pois, niin se ei tule toteutua. Eli siinä niin kuin sitä äärimmäistä kärsivällisyyttä ja lempeyttä, että ajan kanssa, kun me ollaan paremmin palauduttu ja kun me opitaan, että täällä on myös paljon sitä turvaa, niin ne rauhoittuu. Mutta aluksi on tärkeintä se, että kun on huomannut, että on tullut se amygdalakaappaus, että on joku alkukantainen ymmärrys just vaikka siitä, että voi vähän rauhoittaa sitä hengitystä tai voi tehdä jonkun pienen jutun. Välillä se voi vaatia sitä, että meillä on ihan muistissa, että mitä mun piti tehdä. Tai joku vaikka, kenen mä voi olla yhteydessä tai kuunnella jotain musiikkia.
Eli tämä niinku ymmärrys siitä, että se on täysin ymmärrettävää, kun tulee se tuskastuttava olo, mitä moni kuvaa varmasti, niinku, kun on tehty näitä kyselyitäkin, että mitä olet testannut ja onko se toiminut. Että jos se tulee salaman nopeasti se reaktio, niin se kärsivällisyys, että se on luonnollista. Se on tässä vaiheessa sun hermoston tapa yrittää suojella sua. Mutta ajan kanssa sä pystyt opettamaan sitä hermostoa uudelleen. Kyllä, ja jotenkin just meidän toiminnassa mukana olevat ja kohderyhmä niin kertoo just siitä, että kun siitä turhautumisesta, kun se reaktiot on niin nopeita, että miksi he ei kerkeä tehdä mitään, siinä tulee sitä epäonnistumisen tai semmoista niin oikein lisää sitä semmoista negatiivista minäuskomusta, että kun en mä pysty hallitsemaan itteeni ja itsekin tajuaa järjellä, että ei noin voi vaikka käyttäytyy, jos reagoi vaikka hyvinkin hyökkäävästi. Mutta kun ei pysty niin hallitsemaan siinä tilassa, niin sitten kun saa ymmärrystä, mistä just puhuit, niin sen ymmärryksen avulla, ja siinä tulee vähän sitä empatiaakin, niin sitten on helpompi lähteä harjoittelemaan, että mitä mä teen tämän kanssa. Mutta jotenkin mä ajattelen, että se ymmärrys pitää tulla ensin. Joo, mä ajattelen, että mitä sä nyt sanot, niin hyvin tärkeää sen rauhoittumisen kyvyn kannalta, että tulee tätä ymmärrystä, ja sitä kautta sitten pystyy ehkä pikkuhiljaa alkaa suhtautua vähän myötätuntoisemmin itseen ja niihin reaktioihin. Ja se taas niin kuin huomattavan paljon rauhoittaa meitä. Päästään vähän pois sieltä semmoisesta kriittisestä ja arvostelevasta suhteesta. Ja tämä kuvaa hyvin just tätä vakauttamisteeman laajuutta, että yksi oleellinen steppi, joka saattaa olla aika alussakin, niin on tämä jotenkin tämä ymmärryksen ja itsemyötätunnon rakentaminen, joka on sekin hyvin vaikeaa. Jos mä jatkan tuosta, niin mä usein sanon ihmisille, että kun just näissä vaikeuksissa, että no jos sä oot 30 tai 40 vuotta toiminut tietyllä tavalla, sun hermosto on sen ajan tottunut reagoimaan näin, niin ei se hetkessä muutu. Mutta kyllä se muuttuu niin kuin toistojen myötä, niin kuin Hanna tuossa kuvasi just että se vaatii kärsivällisyyttä, se vaatii itse havainnoinnin lisääntymistä. Ja mä ajattelen, että se tulee siinä vuorovaikutuksessa niin kuin terapeutin tai toki lääkärinkin, mutta psykoterapeutin kanssa. Se, että päästään havainnoimaan niitä tilanteita, jossa se nyt vaikka lähti sillä edeltävällä viikolla, tai vaikka jos se lähtee aina parempi, että jos se lähtee siinä käynnillä, niin me päästään siihen, että hei, mitäs tuossa tapahtuu, koska se reaktio on nopea. Niin kuin se amygdala on fast and dirty, että se reagoi nopeasti ja vähän niin kuin että mikä tahansa, joka muistuttaa. Mutta sitä ennen yleensä ennättää tapahtua asioita, jota taas sitten dissosiaatiomekanismi on tässä se hankala juttu, että kun se pyrkii poissulkemaan ne ikävät. Se pyrkii poissulkemaan ja poissulkee, kunnes sitten on niin kuin siellä jossakin niin kuin kauheassa tilanteessa ja on ne traumafilterit päällä ja näkee tilanteen niin kuin todella pelottavana. Ja se on niin kuin se, jossa niin kuin mennään terapiakäynnillä aina askeleita taaksepäin ja yritetään havainnoida. Ja mitä sulla nyt just tapahtui, kun me puhuttiin äsken tuosta asiasta, jolloin niin kuin päästään siihen ja millä tavalla me voitaisiin nyt vakauttaa. Se on sitä semmoista niin kuin kokeilua ja etsimistä erilaisilla keinoilla. Niitä on nyt tietysti hirveän paljon niitä keinoja, mutta että sitä niin kuin yhdessä etsitään. Onko se sitten, että ympäristöön tarkentamalla varsinkin, jos on joku dissosiaatiivinen osa, joka siellä hälyttyy ja kaappaa sen tilanteen, niin silloin melkein on parempi, että niin kuin vakautetaan tähän hetkeen. Ja hei, muistathan sä, että sä oot sen ja sen ikäinen ja nyt on 2025. Ja niin kuin tämä, joka saattaa sitten, että niin kyllä, että me ollaankin nyt tässä ja tämä on mun kanslia ja mä oon se ja se, että mä jopa tällaisia keinoja välillä joudun käyttämään, että vakauttaakseni tilannetta, että nyt sä oot täällä mun luona ja sä käyt mun terapiassa ja mä oon Päivi Maarinen ja näin edelleen, että jos se niin kuin oikein joku niin kuin traumaan kiinnittynyt osa kaappaa. Mutta että muuten se on sitä semmoista jatkuvaa itsehavainnoinnin lisäämistä, erilaisten keinojen löytämistä, sanottamista. Mä yleensä selitän sitä, että miksi on tärkeää sanottaa, mitä tuntee, koska silloin se etuaivokuori pääsee siihen väliin.
silloin meidän niin kuin säätelyfunktiot pääsee vaikuttamaan sinne alempiin aivoalueisiin, sensoriselle ja just tälle amygdala-alueelle, että vaikka se tuntuu vaikealta sanottaa ja ei löydä, niin silti niin kuin yritetään aina sanottaa vaikka, että tuntuu vaan kauhealta. No pelkästään jo sen sanottaminen, niin se vähin erin lisää sitä niin kuin tämmöistä niin kuin etuaivokuoren säätelyfunktiota sinne alemmille aivoalueille. Kyllä. Ja kerrotko vielä lisää, sä vähän jo puhuit näistä niin kuin osista, niin kuin persoonallisuuden rakenne niin kuin on päässyt vähän pirstaloitumaan osiin, niin miten nämä niin kuin osat haastaa just tätä niin kuin vakautumista? No tietenkin sillä tavalla, että kun nämä osathan on muotoutunut jossain siellä useimmiten varhaislapsuuden niin kuin, vaikeissa olosuhteissa. Ne on niitä osia, jotka lohkoutuu siitä arkielämää hoitavasta osasta esimerkiksi, että on se arkielämän toimintakykyinen osa, tai niitäkin voi olla tietysti useampia, mutta se, joka käy koulua, se, joka huolehtii erilaisista asioista, mutta sitten siitä lohkoutuu näitä traumaan kiinnittyneitä osia. Ja mihin ne taas sitten niin kuin reagoi nykypäivässä, niin voi olla hyvin arvaamatonta, ennakoimatonta ja niin kuin voimakkaasti ne sitten saattaa hälyttyä jostakin joko ulkoisesta ärsykkeestä, vaikka joku jossakin ihmisessä tai tilanteessa, tai sitten jostakin sisäisestä asiasta. Että kun se sellainen olo tulee, niin sitten se osa siellä hälyttyy. Ja ne kaappaa sen hetkisen sitten sen niin kuin tilan ja olotilan ja niin kuin toimintamallin. Ja sitten sieltä, mä en muista kuka teistä sanoo tuossa, mutta sitten sieltä taisi Anu sanoa sitä, että lähteekin voi olla joku puolustautuva osa sitten hyvin voimakkaasti liikkeelle. Eli näitähän me sitten tietenkin siinä niin kuin yritetään tavallaan niin kuin siinä terapiassakin sillä tavalla, että me niin kuin ymmärretään, niin niihin tulisi sisäistä ymmärrystä ja empatiaa näihin sisäisiin osiin, että niillä on joku merkitys, niillä on joku tarve, ja että me niin kuin työstetään niitä sit siinä käynnillä niin, että ne ei niin kuin välttämättä hälyttyisi enää niin usein. Niin kuin muistan, yksi ihminen ihan tällä viikolla sanoi, että kun mikähän se joku osa oli niin kuin taas, joka oli jotenkin ihan käsittämättömän tuntuneen, ja sitten mä vaan sitä, että no vaikka se nyt tuntuu kuinka niin kuin kummalliselta tuo, ja se on varma, mutta sillä on joku merkitys sillä on, että jos me vaan niin kuin yritettäisiin niin kuin myötätuntoisesti siihenkin suhtautua, niin sitten hän sanoo, että ai niin, niinhän se aina sanot, ja se kuitenkin aina auttaa, että sitten se niin kuin, hänkin sitten hän palautui siinä, ja niin kuin, että tällainen niin kuin, toistoa sitten tarvii, ja niitä tarvii tosi paljon. Kyllä. Entä sitten vielä tämmöinen kysymys, kun kaikki on niin eri vaiheessa polkua, ja tietenkin kaikilla on niin kuin, jotenkin voi olla erilaisia haasteita ja diagnoosejakin, mutta se, että niin kuin, että jos ei tunnista vielä osia ja niitä siellä mahdollisesti on, niin voisiko sitä niin kuin itsekin lähteä vähän niin kuin tutustumaan, jos ei vielä ole vaikka ammattiavun piirissä? Joo, tämä on tietysti vähän se semmoinen hankala kohta, että eikä mä sanoisin, että dissosiaatiohäiriöt samalla on alidiagnosoituja ja toisaalta sitten meillä kaikille tyypillisiä minätiloja tai niin kuin erilaisia lapsuuden kokemukseen liittyviä kiinnittymiä voidaan tulkita niin kuin osiksi. Et se vaatii kyllä niin kuin mun mielestä sillä tavalla, että siitä taisi itse asiassa olla joku artikkeli, mä en niin kuin sanotaan, että mä en lukenut sitä, se oli Bethany Brandin, oli tuolla LinkedInissä, oli, mutta en ehtinyt lukea just tästä niin kuin itsediagnostiikasta ja vähän niin kuin sen vaaroista, että millä tavalla lähdetään sitten tulkitsemaan erilaisia asioita, että on tietysti hyvä huomata, että itsessä on vähän niin kuin erilaisia puolia, mutta se, mikä on sitten tämmöinen dissosiatiivinen osa versus
normaali niin sanottu minätila, jota meillä kaikilla on, niin se ehkä vaatii sitten. Joo, nyt näin. Joo, kyllä. Mä ajattelen sillä tavalla, että jokainen oli siellä dissosiaatiohäiriö tai ei, niin hyötyy kuitenkin siitä konseptista, että meillä on sisäinen aikuinen, joka johtaa niitä tilanteita. Hän menee töihin, hän vakauttaa, tai siellä voi olla jopa, että tarvitaan 2 sisäistä aikuista säätelemään sitä kokonaisuutta. Eli ainakin ihan se on turvallista luoda itselle semmoinen konsepti, että missä roolissa mä menen nyt tonne töihin, mikä vakauttaa sitä, koska siellä voi olla pohjalla jo se, että on lähdetty paremmin huolehtimaan vuorokausirytmeistä, tehdään niitä ihan perusvakauttavia juttuja, jotta jaksetaan mennä aikuisena niihin tilanteisiin ja säädellä sitä. Tämän mä näkisin turvallisena, mutta sitten jos ajatellaan, että joku on aivan hukassa se sisäisen maailman kanssa, niin se alkupiste voi olla se, että on ollut, että ei täällä ole mitään aikuista edes, tai siihen tarvii ammattiapua, ja se voi edetä silloin oikeissa käsissä, kun sitä prosessia kannatellaan. Se voi edetä nopeastikin. Et siksi mä aina haluan antaa sitä toivoa, että kun saadaan sitä täsmäapua, niin jotain johtolampia lähtee löytymään, mutta sitten jokaisen on hyvä, kun on niin paljon ollut sitä puhetta, että pitää hoivata sitä sisäistä lasta ja olla itselle lempeä, niin välillä me myös tarvitaan semmoista jämäkkyyttä ja selkeyttä ja sellaista edes ajatusta, että jokaisesta aikuisesta ihmisestä löytyy sisältä myös se aikuinen. Joo, toi on, että nimenomaanhan se näin on ja dissosiaatiohäiriössä, että mähän aina pyrin yhteistyösuhteeseen sen aikuisen kanssa. Se on se ensimmäinen. Että se on se, että se ei ollut se ajokortti, joka käy töissä tai joka on näin, että sen kanssa pyritään yhteistyöhön ja sen luvalla ja sen tavallaan valvonnassa mennään sitten siihen muuhun. Että tämä on se. Ja sen vahvistaminenhan, jos ajatellaan dissosiaatiohäiriöisiä, niin sehän on se vakauttaminen. Että pyritään vahvistamaan sen aikuisen tai niiden aikuisten toimintakykyä, arkipäivän rutiineita, kaikkea sitä, joka tekee siitä arjesta siedettävämpää. Eli tämä on erittäin hedelmällinen keskustelu. On voitu mennä, että just itsediagnosointia on vähän liikaa ja mennään vähän metsään. Mutta sitten osittain, miten Hannakin sanoi, että jossain määrin se voi olla ihan turvallista tehdä sitä jossain määrin ja tunnistaa, että kun tiedetään faktat kuitenkin, että kaikki ei pääse tai ei ole vielä ja voi olla pitkä aika, kun odotetaan sitä ammattiapua, jossa se todellakin on tarpeen päästä, jos on dissosiaatiohäiriötä, niin asiantuntevan ammattiavun piiriin. Mutta jossain määrin sitä voi vähän tutustua, että jos tulee äärimmäisen kova tunne jossakin tilanteessa ja äärimmäisen kova reaktio, niin lähtee vähän sitä sen tunteen kautta. Että tämä on tämmöinen, joka tulee näissä tilanteissa. Se ei tarvitse tietenkään tehdä niin diagnoosimaisesti, mutta että just sitä tutustumista. Joo. Niin, se voi olla yksinkertainen kysymys, että mitä se aikuinen minussa rauhoittavasti sanoisi tässä, mitä se aikuinen minussa nyt tekisi, tästä päästään eteenpäin. Ja mä ehkä vielä haluan sanoa, että monella just haaste siinä, kun me puhutaan nyt vakautumisen haasteesta, niin voi olla se, että ei ehkä tiedetä tai välttämättä edes hyväksytä, kuinka pitkä vaihe se alun ihan vakauttaminen voi olla, että me päästään mylläämään ja prosessoimaan eteenpäin vaikka niitä traumoja tai tekemään sitä syvempää, usein ammattiapua vaativaa tehtävää. Siinä on ihan tarpeeksi hommaa meistä jokaiselle läpi elämän huolehtia niistä elämäntavoista, harjoitella jotain säätelyä joko yksin tai jonkun tuella. Tämä on mun mielestä semmoista, mitä pitääkin ja kannattaa tehdä ennen kuin pääsee sinne ammattiavun piiriin, koska silloin on vielä parempi lähteä sitten eteenpäin. Ja ehkä yksi osa voisi ajatella, että on se, että ymmärtää sen tärkeyden, että harjoittelee jarruttamaan ja pysäyttämään erilaisissa tilanteissa sitten, että pystyy esimerkiksi sanomaan itselle, että nyt riittää tai ei enempää tai näin edelleen, jotta pystyy myöskin oppimaan sitä ennaltaehkäisemistä. Että niin kuin sä Päivi sanoit tuossa yhdessä kohtaa sitä, että se kokemus voi olla sellainen, että tämmöinen dissosiaation reaktio tulee niin kuin yhtäkkiä vähän niin kuin salamakirkkaalta taivaalta ja mikään ei ole sitä ennakoinut. Ja kun me opitaan havainnoimaan sitä, että
että voi olla, että sitä on edeltänyt se, että on joku musta pilvi tullut taivaanrantaa, mitä se sitten kulloinkin on ollut. Ja oppii havainnoimaan sitä, niin se antaa sen mahdollisuuden alkaa sitten jarrutella ajoissa ja ottaa lukuun ja ennaltaehkäistä. Mutta voi olla, että sinne pääsemiseksi täytyy monta kertaa niin kun kulkea ensin se polku, jossa jälkikäteen ihmetellään, mitä tapahtui. Kyllä. Joo, toi on just se tietenkin, mitä esimerkiksi terapiakäynnillä, vaikka just niin kuin henkilö sanoo, että taas tuli tämmöinen tilanne ja ihan hirää. Ja sitten, että no niin, no okei, niin kuin, että no vaikka just, että no hengittelepä ja lähdetäänpä miettimään ihan, mitä sitä ennen tapahtuu. Niin sitten tälle, että no taas mä menin siihen. Mä suljin pois sen, mitä tapahtui, ja sitten musta tuntuu, että mä olin ihan yhtäkkiä jossakin hirveässä. Mutta kyllä se rakentuu, mutta että se, että Minna korostit just sitä vuorovaikutuksellista ja sitä niin kuin terapeutin niin kuin roolia siinä olla tämmöisenä niin kuin vakauttavana tavallaan niin kuin mallina. Jossa voi ajatella, että noin kuin sä sanot, niin tuli mieleen se, että kaikki lähtee niin kuin työskentelyssä siitä, että terapeutti osaa vakauttaa ensin itsensä. Juuri näin. Jotta se olemus ja muu ikään kuin kutsuu siihen niin kuin vakautumisen suuntaan. Että se on se lähtökohta, että ei aloiteta niin kuin sitä työskentelyä siitä toisen auttamisesta, vaan itsensä vakauttamisesta. Ja siinä voi olla myöskin jotain sellaista niin kuin mukaan vietävää sille ihmisellekin, omiin ihmissuhteisiin, että myös hän itse voi sitten tulevaisuudessa olla se, joka pystyy vaikka omaa lastansa tai puolisoansa tai ystävänsä rauhoittamaan ihan sen oma olemuksensa ja itsensä vakauttamisen avulla. Mä oon kysynyt potilailta sitä, kun mä välillä, että kun mä tietysti teen itse koulutuksia, että mikä auttaa, mikä työntekijässä auttaa niin kuin eniten heidän mielestään, kun he ovat vaikka ollut arvioinnissa tai terapiassa ja niin monilla on niin kuin tavattoman paljon kokemuksia, niin kaikilla nousee ykköseksi se, että työntekijä on läsnä. Että hän on läsnä tässä ja nyt häntä varten, ilman mitään niin kuin tietokoneita tai niin kuin, ja se on niin kuin hämmästyttävää, tai ei ehkä pitäisi olla hämmästyttävää, mutta että se, että miten paljon heillä on kokemuksia, että näin ei ole. Ja traumatisoituneet on tosi herkkiä havainnoimaan sen, että nyt tämä ihminen ei ole mua varten. Kyllä. Ja niin kuin se, että tällainen niin kuin aika yksinkertainen asia, että olla läsnä olevana siinä, niin sillä pääsee jo ihan hirveän pitkälle. Niinpä. Ja sitten mä ajattelen, että vielä olla läsnä semmoisella tavalla, että ei mene pois tolaltaan siitä, mitä tapahtuu tai kuulee siinä. Entä mikä on oleellista ja erityisen tärkeä traumatisoituneen vakautumisen polu? Päivi, sä varmaan tästä jo vähän niin kuin puhuit. Joo. Mitä ajat? Joo, no työntekijä, niin kuin mä just tuossa puhuin, että se työntekijä on siinä läsnä ja niin kuin, tietenkin niin kuin sinut itsensä kanssa sillä tavalla, että voi vapaasti havainnoida tätä asiakastaan, potilastaan siinä ja auttaa. Että se huomio on siinä ja se niin kuin tehtävä on tavallaan siinä auttaa vakautumaan ja etsimään niitä keinoja. Että mulla se tietysti alkaa jo siitä ensimmäisestä käynnistä ja arviosta, että toki mun pitää niin tietysti kun mulle tulee uusia ihmisiä, niin tehdä arvio, että tarviiko mun tehdä tässä diagnostinen arvio ja kuin perusteellinen vai onko jo tilanne niin kuin jossain muualla arvioitu. Useimmiten täytyy jonkinlainen. Ja se tietysti niin kuin hyvin tehtynä useimmiten jo vakauttaa. Ja siinä tulee se, niin kuin ehkä tuossa alussa sanoin, että vaikka henkilöllä olisi, sanotaanko, hyvinkin niin kuin tämmöisiä, niin kuin sanotaan, dramaattisia oireita, vaikka puhekyvyn menetys,
ollut, no sitten kun hän tulee mun luo, niin hän jo pystyy puhumaan, mutta että tämmöisiä eri aistitoimintojen, motoristen toimintojen, somatoformisten toimintojen menetysoireita, hämmentäviä erilaisia niin kuin kummallisia oireita, niin niille löytyy nimi. Niille löytyy se selitys ja työntekijän täytyy mun mielestä pystyä antamaan psykoedukaatiota, vaikka tuossa mitä Hanna kertoi äsken siitä, miten hermosto toimii, miten autonominen hermosto toimii. Ja vaikka me nyt ei heti tietysti tiedetä, että no miksi siellä on tällainen osa, joka ei pysty puhumaan, niin kuin on selvää, että siellä on sellainen. Ja sitten lähdetään sitä tutkimaan. Niin kuin mä en oikein tiedä sitä, tietysti se, että kun se on niin automaattista nykyään jo se, mitä mä niin kuin teen vastaanotolla, että se on niin kuin koko ajan sitä sellaista niin kuin itsen havainnoinnin paranemista. Mitä sä huomaat nyt? Mitä sä huomaat, kun sä kerroit tuosta asiasta? Mä huomasin, että sulla vähän hengitys saattoi, tai että sä saatoit jähmettyä ja kiinnitätkö vähän huomiota hengitykseen. Että sehän on niin kuin tällaista niin kuin jatkuvaa sen vuorovaikutuksen kautta tulevaa niin kuin säätelyn parantamista. Joo. Niin kuin alkuvaiheessa, no sitten tuosta tulee osat ja sitten tietysti kaikki se, mitä mä tuossa äsken sanoin, mutta ne haasteet on varmaan siinä, että miten ne saa sinne niin kuin kotiin. Se on inhimillistä, että miten esimerkiksi jotain harjoitusta, vaikka saatan jonkun ääniviestin laittaa, jossa vaikka joku harjoitus on tai on sitten erilaisia, mitä ettei siinä käynnillä tehdään, niin silloin kun on hyvä olo, ei niitä muista eikä halua tehdä, niin meillä kaikilla on. Jos ei ole selkä kipeä, niin ei niitä sitten tehdä selkäjumppaa. Ja sitten kun tulee joku kohta, silloin ei pysty. Ja sen takia se, niin kuin mun näkökulmasta se tärkein on siinä alussa, että niitä tehdään siinä käynnillä, niitä toistetaan. Sitten ne tulee pikkuhiljaa mahdollisesti arkeen. Tästä vähän jatkokysymys just siihen, että tämä vähän tämmöinen täsmäkysymys, että miten voi rauhoittaa tai miten niin kuin terapeuttina rauhoitatte näitä hätääntyneitä lapsiosia ja miten sitten se siirtyy niin kuin sinne itse omaan arkeen? No tietenkin se, että siinä jo, että havainnoidaan, että hei, että huomaat sä, että joku osa hälyttyy. Mä käytän sitä usein tätä hälyttyminen sanaa, se on semmoinen, että jos niin kuin sen verran jo tuntee potilasta, että mä huomaan, niin jotain tapahtuu, että hei, mitä sä huomaat nyt? Että ihan niin kuin joku hälyttyy ja silloin niin kuin päästään siihen jo, että tämä oli niin kuin ehkä sitten siinä, tai mä saatan sanoa, että toi kuulostaa mulle vähän semmoiselta lapsen ajatukselta, että mitä sä itse havainnoit. Että mä teen tavallaan, niin kuin yritän pitää sitä kontaktia koko ajan siihen aikuiseen, joka tekee samalla havaintoja siitä, että siellä on joku lapsiosa, joka on hälyttynyt. Että lapsiosilla saattaa olla iso paine kertoa vaikka jostakin niin kuin traumatapahtumasta. Ja sitten sieltä tulee vyöry jotakin tapahtumaa. Ja sitten niin kuin havainnoidaan, että missä kohti on riittävästi myöskin sitä ajatellen ihan sitä tunnin pituutta. Ja katsotaan, että ahaa, okei, että onko niin, että tämä riittää tältä erää. Ja tietysti niille lapsiosille on tärkeää sanoa, että tätä jatketaan. Että se, mitä sä kerroit nyt, on tosi tärkeää. Mutta nyt meidän täytyy vakautua taas tähän arkeen ja ottaa aikuinen osa tähän mukaan ja että palataan tähän seuraavalla kerralla. Tämä on yksinkertaisesti. On silleen tärkeää tulla kuulluksi ja kohdatuksi, mitä he ehkä usein niin dissosiaatiosta kärsivät, niin kokenut ja joutunut, koska on vähän niin kuin joutunut piilottamaan ne traumat, niin kuin vähän niin kuin automaattisesti, ei se aina tietoista ole. Niin se on niin kuin ehkä sitä eheytymisen polkua, että ne alkaa saada tulla kuulluksi, mutta sitten terapeuttina huolehditte siitä turvallisuudesta, että sieltä ei sitten välttämättä vyöry liikaa kerralla. Ei liikaa kerralla, ja se, että tietysti kun on tottumusta olla tekemisissä osien kanssa, mä oon joka päivä tekemisissä, teen terapiaa ihmisten kanssa, joilla on eriasteisia osia, että se ei ole mulle mikään uutinen,
niin silloin niin kuin, se on niin kuin sillä tavalla niin kuin luontevaa se työn tekeminen. Mutta kun aloittelee, niin sitä joutuu harjoittelemaan. Just näin. Jokainen meistä on ensimmäisiä kertoja tavannut osia ja tietää, miten hankalaa se niin kuin työntekijänä päättää. Ja ylipäätään itse niitä omia osia. Se on mielessä että alussa ei tunnista välttämättä. Hasu, aikaisempaan puhuit siitä hyvästä arviosta ja kohtaamisesta, niin me nimenomaan niin kuin meidän toiminnassa mukana olevat, voin sanoa, että todella suuri joukko puhuu siitä tuskasta, kuinka he ei tule niin kuin ymmärretyksi ja kohdatuksi tuolla palvelujärjestelmässä. Se jo jättää niin kuin aikamoisia haavoja, kun yrität ehkä hakea apua, niin sit siellä ei välttämättä niin kuin aina tietenkään ihan ymmärrettävää, mutta että se jotenkin se ymmärryksen tulemisen tarve on semmoinen hyvin, hyvin tärkeä tässä eheytymisen polulla. Kyllä. Joo. Olen samaa mieltä. Kyllä. Nyt Minna, mitä sä näkisit, että on oleellista ja erityisen tärkeää traumatisoitumisen vakautumisen polulla? No, jos mä ajattelen taas tämän hengityksen ja sen hengityksen ohjaamisen näkökulmasta tätä asiaa, niin mä usein aloitan tietyllä tavalla semmoisesta niin kuin luvan annoista, joka tarkoittaa siis sitä, että ei tarvitse yrittää tässä nyt, mitä me lähdetään tekemään, niin ei tarvitse yrittää rentoutua. Ei tarvitse yrittää keskittyä. Että jos mä vaikkapa ohjaan jotakin puhumalla, niin voit kuunnella mua aina aika ajoin ja olla kuuntelematta. Että ihminen saa itse ikään kuin hallinnoida ja päättää. Ja ei tarvitse osata. Nämä vähän ennaltaehkäisee sitä, mitä Hanna tuossa puhui aikaisemmin, että tulee näitä epäonnistumisen kokemuksia koko ajan tässä työskentelyssä. Tässä tavallaan ei voi epäonnistua. Että siitä syntyy just sitä, mitä siitä tänään syntyy, ja se on aivan hyvä sellaisenaan. Ja siinä harjoitellaan sitä, että voisiko sitä niin kuin alkaa hyväksyä sitä omaa kokemustaan just sellaisena, kuin se on juuri nyt. Kyllin hyvä, ja sitä kautta me voidaan saada niin kuin kiinni vähitellen siitä, että herää jonkunlainen uteliaisuus. Että onpa mielenkiintoista, mitä musta tapahtuu. Se on niin kuin tämmöinen tavallaan niin kuin asennoitumisen opettelua. Sitten mä ajattelen, että aika alkuvaiheessa mä yleensä aloitan siitä, että me aletaan luoda jonkunlaista suhdetta tähän alustaan, niin kuin maahan ja tuoliin ja miten se alusta kannattelee meitä. Ja voi ajatella, että se vähän niin kuin semmoisena turvallisen suhteen symbolina ja konkreettisenakin asiana, joka kannattelee meitä. Että me ei pudota mihinkään rotkoon tai mustaan aukkoon. Meillä on tämä lattia, joka koko ajan kannattelee, joka ei koskaan arvostele meitä. Ja suhteessa siihen lattiaan me saadaan olla niin hankalia ja vaikeita ja kiihtyneitä ja missä tilassa tahansa. Ja se voi olla semmoinen ensimmäinen askel tämmöisestä turvallisesta suhteesta, mitä lähdetään niin kuin rakentamaan. Ja sitten mä ajattelen, vielä palaan niin kuin tuohon suhdekysymykseen, että ollaan puhuttu tästä terapeutin roolista ja terapeutin itsensä vakauttamisesta, niin yksi, mikä voisi olla myös terapeuteille aika tärkeä ajatus, olisi se, että tulisi olla jotain niin kuin tietoa ja keinoa siitä, yksinkertaisesti siitä, että on jotain ensiapukeinoja. Siellä pitäisi olla kaikkien terveydenhuollon ja sosiaalitoimen ammattien peruskoulutuksessa, että opastettaisiin jotenkin, että näin rauhoitat kiihtynyttä tai hätääntynyttä, puhumattakaan sitten dissosioivaa asiakasta. Että meillä pitäisi olla ihan peruskoulutuksissa tämmöistä jotakin askelmerkkejä, mitä sä sitten teet tai miten sä toimit, jotta sulla on niin kun, sä pystyt todella toimimaan mielekkäällä tavalla, jos siinä alkaa vaikka ihminen hyperventiloida tai mennä dissosiatiiviseen tilaan, että miten sä niin kun toimit. Eli mä puhun usein niin kun terapeuteille tämmöisestä ensiapu. Mä näen sen ihan ihmisissä, että usein silmät leviää, että ei tule koskaan ajatelleeksikaan, eikä oikeastaan tiedä, mitä se edes tarkoittaa. Eli se haastaisi vähän niin kuin terapeutteja, että pitäisi osata toimia sellaisissa tilanteissa, kun niitä siellä oman vastaanotolla tapahtuu, jotta siinä pääsee sitten ne säätelyn alkeet lähtee rakentumaan.
Ja sitten mitä tulee taas tähän potilaaseen, niin mä aika lailla korostan alkuvaiheessa sitä, että jos sä otat näitä asioita mukaan, mitä me ollaan tässä vastaanotolla tehty, niin kannattaa aloittaa aivan rauhallisessa tilassa itsenäisesti kotona. Et ei ole mitään erityistä kiihdyttävää meneillään ja sulla on aika lepposa olo ja turvallinen olo itsessäsi. Siinä tilassa voi olla niin kuin helpointa aloittaa sitä oman hengityksen havainnointia tai lihasjänteyden havainnointia, mitä se sitten onkaan tämmöistä kehollista tekemistä tai havainnointia ja näin edelleen. Ja vasta kun se alkaa olla siinä tuttua, niin sitten sä voit ottaa niitä keinoja niin kuin mukaan skiperiin paikkoihin ja haastetilanteisiin ja vaikkapa tuohon esiintymistilanteeseen, mistä Hanna tuossa puhuu. Et niitä täytyy aika paljon niin kuin hyvin rauhallisissa oloissa ensin harjoitella. Nämä ehkä voisi olla semmoisia lähtökohtia tällä mun omalla työskentelyotteelle ja mistä yleensä aloitan. Ja olet puhunut kosketuksesta, että siinä on omat haasteensa, mutta siinä voi olla myös hyötyä. Niin kuin tässä nyt on mainittu tämä autonominen hermosto useamman kerran, niin mä haluaisin mainita ehkä vielä sen rinnalla tämän meidän oksitosiinijärjestelmän. Eli oksitosiini on meidän tärkeimpiä rauhoittumishormoneja, jota meidän aivolisäke erittää, kun saadaan hoivakosketusta tai joku halaa tai me kosketamme itseämme. Ja myöhemmin, kun se oksitosiinijärjestelmä ikään kuin oppii toimimaan, niin myöskin me koetaan sitä samaa mielihyvää ja rauhoittumista, kun me tullaan niin kuin psyykkisesti kosketetuksi, siis kun joku ymmärtää meitä tai kuulee meitä tai näin edelleen. Ja jos on joku semmoinen ihminen, joka on kyllin turvallinen itselle, niin sitä mä usein saatan myöskin terapiatyöskentelyssä tuoda esiin sitä toisen ihmisen kosketuksen tai lähellä olon rauhoittavaa vaikutusta. Se voi totta kai olla monille myöskin eläin, kotieläimet ja näin edelleen. Ja sitten mä opastan monille ihmisille näiden niin kuin ulkoisten painojen käyttöä. Että kyllähän se painopeittokin on kosketuksen tunne esimerkiksi. Tai painavat hernepussit, jotka mä käytän tämmöisiä 3-4 kilon painoisia hernepusseja itse, jolla voidaan maadottaa kehoa ja siitä saa sitä kosketuksen tunnetta. Eli se on hyvä pitää mielessä erilaisina vaihtoehtoina myöskin. Ja mä arvelen, että senpä vuoksi saattaa myös tämmöiset olla hyvin rauhoittavia ihmisille, niin kuin lämmin sauna tai kylmä avanto, koska se saa sen ihoreaktion aikaa ja syntyy tätä erilaista niin kuin kosketuksen tunnetta. Ja tiedetään myös se, että autonomisen hermoston ja oksitosiinijärjestelmän yhteistoiminta itse asiassa parhaimmillaan on se, joka koko elimistöä rauhoittaa. Kyllä, mielenkiintoista. No entäs Hanna, mikä on oleellisinta tai tärkeää? Tuossa tuli jo niin paljon kaikkea oleellista, että mä ehkä alan vähän silleen summaamaan, että jos ajatellaan, että faktahan on se, että kun nyt kyse on kompleksisesta traumasta, niin se tie on pitkä. Että jos voidaan verrata vähän, että jos jollakin on yksittäinen trauma, mikä me saadaan vaikka parin kerran interventiolla, traumafokusoidulla menetelmillä hoidettua, että se voi olla tämmöinen sprintti, niin tämä on kyllä semmoinen ultramaraton ja siitä voi myös ottaa ilon irti. Eli haluan kuitenkin puhua sellaisesta, kun me puhutaan aina työergonomiasta, että katsotaan sulle yksilöllisesti asennot kuntoon ja sulle työvälineet kuntoon, niin tässä on vähän sama, että jos mä ensin menen tälle työntekijäpuolelle, kun itsekin ammattilaisia koulutan, että se on hyvä, että siellä on nimenomaan laaja työkalupakki, koska jos ajatellaan, että mistä ihmisen motivaatio, myös sen asiakkaan, jonka täytyy tässä pitkällinen vakautustyö, mistä se koostuu, niin siellä on yksi elementti on se, että sulla on päätäntävaltaa, sulla on valinnan mahdollisuuksia. Toinen on se, että sä saat onnistumisen kokemuksia. Kolmas on se, että sä saat yhteyttä muihin ihmisiin. Jos lähdetään tästä, että täytyy saada sitä valintaa, niin mitä enemmän siellä on erilaisia optioita. Esimerkiksi saatan neuvoa erilaisia somaattisia, kehollisia, liikkeellisiä menetelmiä. On perhostaputusta, mikä avautuu ihan uudella tavalla, kun siihen lähdetään oikeasti pureutua, että missä kaikessa ja millä eri tekniikoilla sitäkin voi käyttää.
ja hengityksessä just sen oman hengitysergonomian löytäminen ja myös se, että miten sä linjaat sun kehoa eri tilanteissa, vaikka silloin kun sun tarvii vetää niitä omia rajoja tai kun sä rauhoitat itseä kotona, on erilaisia asentoja, missä voi just levätä, voi hyödyntää niitä hernepusseja tai vaikka kauratyynyä, että kun niitä keinoja on miljoona, niin se tuo sitä päätäntävallan tuntua, että sä saat valita, että mistä me nyt lähdetään liikkeelle ja sitten tarvitaan jotain onnistumisen kokemuksia, että siellä voi olla jo tosi hyviä juttuja, mitä asiakas käyttää, mitä voidaankin lähteä vahvistamaan tai sieltä lähteä mielikuvituksen kanssa kehittämään sitä omaa vakautumisarsenaalia erilaisiin tilanteisiin, vaikka siellä arjessa, ihmisten ilmoilla ja itsekseen kotona. Ja sitten kun tullaan vielä tähän yhteyteen muiden kanssa, niin sen lisäksi, että on hirveän tärkeää, että on se turvallinen yhteys jossain vaiheessa siihen ammattilaiseen, kun tarvitaan sitä ammattiapua, niin mun mielestä traumapohjaiselle työskentelylle on ominaista, että me ei voida samalla tavalla ottaa sinne sellaista pelkkää neutraalia linjaa, että siellä tarvitaan sen mallintamista, että miten nyt sitten käytännössä, mikä on turvaa, mikä on rajanvetoa, mikä on, mä mielellään en käytä sanaa, että mikä on normaalia, mutta jos nyt tässä yhteydessä, että mikä on sellaista normaalia perusturvaa rakentavaa tapaa olla suhteissa, tapaa valita, kenen kanssa sä vietät aikaa sun omien olojenkin pohjalta ajan kanssa, tehdä hyviä valintoja, niin tätäkin tarvitaan sinne. Ja sitten kun ihminen on vaikka siinä vaiheessa, hän ei ole vielä päässyt avun piiriin tai hän on jo siinä pisteessä, tarvitsisi siellä omalla ajalla paljon jo treenata, että ne keinot lähtee automatisoitumaan, niin siinäkin se yhteys toiseen voi olla myös sitä, että sulla on joku kaveri, jonka kanssa te innostatte toinen toisianne syömään säännöllisesti, menee nukkumaan ajoissa. Mä oon itsekin sellainen, että mulla on varmaan koko loppuelämänkin ajan haasteena aina mennä ajoissa nukkumaan. Mutta se on aivan täysin sitten niin kuin fundamentaalista mun ajattelukunnolle ja säätelykyvylle. Niin se voi olla välillä sitä, että mulla on joku sparrikaveri, jonka kanssa meillä on yhteiset vähän eri tavoitteet. Mä laitan aina, että no nyt onnistu, mä olin 10 sängyssä. Niin kyllä näiden keinojen ja sitten niiden perusrytmien treenissä ne saatetaan hyötyä tosi paljon myös semmoista inspiroivasta vertaistuesta tai sparrikavereista sen ammattiavun lisäksi. Mutta ehkä tässä semmoinen kattaus, ja mä haluan vielä sanoa yhden tähän, että kun tämä vaatii sekä jämäkkyyttä että armollisuutta, niin tosiaan mä vielä korostan sitä, että se illuusio, että sitten näillä niin kuin rentoudutaan, tai että mä oon aina sitten rento, niin se ei tule tapahtuu, ja siihen vaikuttaa myös se oman temperamentti ja mahdollinen herkkyys, että se on kaikkein palkitsevinta, kun alkaa olla sinut sen kanssa, että nyt mulla on todella tapissa vireystila, mutta mä jatkan edelleen, mä hengitän, mä jatkan toimimista, mä maadotan itse. Tai sitten jos se vireys rupeaa rysähtämään ja sä oot jo oppinut tunnistaa ne merkit, että nyt mennään ehkä sinne vaikka dissosiaation puolelle, niin muistetaan, että nyt mä jatkan normaalia hengitystä, en esimerkiksi pidätä sitä hengitystä, en aja itseä niin kuin vielä aivan alikierroksille, vaan jatkan tätä toimintaa, niin se sietoalue ja toimintakykyalue laajenee. Että tässä ehkä mun tämmöinen yritys kiteyttää tätä tai summata tätä. Joo, käydään tässä tämmöinen loppukierros siellä läpi, jos jokainen kertoisi sun omasta tulokulmasta semmoinen yksi niin sanottu vinkki niille, jotka kamppailee vakauttamisen kanssa ja mikä olisi niin kuin olennaista huomioida. Aloittaisiko Päivi? Onpa vaikea sanoa mitään niin kuin yhtä vinkkiä. Ehkä mä ajattelen jotenkin, että se lähtee siitä itsehavainnoinnista ja sen niin kuin harjoittelusta. Ja sitä voi tehdä koko loppuelämänsä. Sitä voi tehdä kotona, sitä tehdään koko ajan niin kuin terapiassa, että mä niin kuin pystyn havainnoimaan itseäni, mitä niin kuin minussa tapahtuu. Ja se muuttuisi sellaiseksi niin kuin enemmän automaattiseksi, että myöskin sitten, vaikka jos niin kuin jollakin aivon osiolla huomaan, että nyt mulla vireystaso vähän nousee, niin mä ehkä jo hengittäisinkin vähän syvemmin ja ehkä hieron, niin kuin mulla on itselläni tapana niin kuin terapiakäynneilläkin, niin mä niin kuin näitä reisiä niin kuin käsillä sillä tavalla niin kuin, vähän niin kuin hieron ja sillä tavalla vakautan itseäni myöskin niin kuin terapiakäynnillä, että
Ja sen vielä sanon, että kun vähän tuo Hannankin viitaten, että joillekinhan on, sit kun he on aika pitkäänkin ollut terapiassa, kun he tajuaa, että tämä on loppuiän projekti. Että tämä ei olekaan sellainen, että nyt mä niin kuin opin kaiken ja nyt mä niin kuin olen sitten vakautettu ja näin, vaan se on niin kuin loppuiän. Meillä kaikilla on jotain haavoittuvuuksia. Ihan kaikilla. Ja me joudutaan niihin käyttämään huomiota, me joudutaan säätelemään. Niin tässä oli jo ehkä nyt 2 vinkkiä, mutta tällaiseksi mä sanoin, että tämä on se niinku todellisuus. No mä ehkä haluaisin antaa vinkiksi semmoisen niinku mikrohellittämisten sirottelun omaan päivään. Että se voisi olla semmoinen, mistä aloittaa. Et ei nosta rimaa kauhean korkealle, ei tarvitse tehdä mitään pitkiä monta 10 minuuttia kestäviä harjoituksia ja näin edelleen. Et se voi olla jo paljon, jos vaikkapa opettelee sen, että laittaa tukevasti jalat lattiaan ja huokaa helpotuksesta ja hellittää kasvot. Ja muutaman sekunnin kestävä tämmöinen ulospäin huokaisu ja sitten jatkaa mitä ikinä oli tekemässä. Ja jos sitä pystyisi sirottelemaan pitkin päivää ihan aamusta iltaan, ja itse jossain vaiheessa, kun aktiivisesti siihen kiinnitin huomiota, niin jopa yöllä kylkeä kääntäessä hellitin kasvot, niin silloin oli aika mullistava vaikutus. Mä niin kuin omakohtaisen tutkimisen kautta huomasin, mitä valtava vaikutus pelkästään tämmöisellä kasvojen hellittäminen, huokaaminen on. Sen mä antaisin kyllä ihan jokaiselle ihmiselle huolimatta, minkälaisia haasteita ja ongelmia elämässä on. Että se on yksinkertainen, ei vaadi aikaa, paikkaa, mitä erikoisolosuhteita. Just näin. Entäs Hanna? No mä ehkä vielä tiivistän tähän, kun mä oon nyt tässä tätä vireystilakulmaa edustanut, niin se tunnesäätely, meidän tunteiden muodostuminen rakentuu aina siitä, että se tunteen voimakkuus, intensiivisyys tulee siitä, että onko meillä ylivireys vai alivireys vai ollaanko siellä keskivaiheella. Ja sitten se, mihin suuntaan se tunne lähtee kehittyä, kun se tulee siitä, että onko sun tilannetulkinta se, että tämä on nyt tosi huono juttu tai tämä on ok tai hyvä juttu tai mä oon vaarassa, mä oon turvassa. Ja mä vielä haluan tähän liittyen sanoa, että mun vinkki on se, että kun tämä voi olla pitkä tie, mutta tämä voi olla niin antoisa tie. Eli pidä semmoinen mieluummin sen tuomitsemisen ja jatkuvan itsen tai kaiken arvostelun sijaan semmoinen tutkijan asenne, että jotain tulee, niin mielenkiintoista. Mieluummin kuin, että no niin, nyt mä taas epäonnistuin, mä oon surkea. Eli lähde treenaamaan, ne aivot oppii kyllä myös niitä uusia ajattelumalleja. Niin nämä helpottaa sitä kehollistakin työskentelyä, kun todetaan, että mä yritin nyt tämmöistä, ei tarvitse sanoa, että mä epäonnistuin tai kaikki meni taas pieleen, vaan mielenkiintoista. Tästä tuli tämmöinen olo ja tämä meni tällä kertaa. Seuraavalla kerralla mä voin taas kokeilla uusiksi ja huomioida tämän, että sellainen niin kuin ohjenuora, niin sä voit löytää itsestä sellaisia puolia, sellaisia säätelytaitoja vuosien saatossa, mitä sä et ikinä uskonut, että mitä kaikkea upeata sulla on siellä sun systeemissä. Eli me ollaan nyt käyty tällä videolla läpi, mitä tarkoittaa vakauttaminen ja mikä kaikki on vakauttamista, mitä haasteita siinä on ja mikä on olennaista juuri kompleksisen trauman vakauttamisen polulla. Ja nämä teemat, jos kiinnostaa syvemmin, niin meillä on ollut jokaisen asiantuntijan kanssa omat videot, joissa pureuduttu vielä jokaisen omasta niin kuin osaamisen näkökulmasta vielä syvemmin, niin katsokaa ne. Ja loppukaneettina tässä voisi korostaa, että kompleksisen trauman vakauttaminen on pitkäjänteinen prosessi, joka vaatii kärsivällisyyttä, joustavuutta ja yksilöllistä lähestymistä. Jokainen pieni askel vakauttamisen polulla on merkityksellinen ja eheytymiseen on monta tietä, ei ole oikeaa eikä väärää.